Moi! Mä oon Niina Tapojärvi Nellinan vaatehuone-blogista ja minäkin olen mukana Nenäpäivässä. Ja tällä hetkellä ollaan täällä Yleisradion Pasilan pukuvarastolla ja nyt lähdetään etsiin jotain hauskaa puettavaa Nenäpäivää varten. Nenäpäivän tarkoituksena on kerätä varoja hyvän tekeväisyyteen jollain hauskalla tai epätyypillisellä tavalla. Voit esimerkiksi kysyä työkavereiltasi, paljonko he olisivat valmiita laittamaan rahaa likoon, jos saapuisit töihin rintaliivit vaatteiden päällä. Tai järjestää Nenäpäivän bileet ystävien kanssa lähikuppilassa ja vapaaehtoinen sisäänpääsymaksu menisi hyvän tekeväisyyteen. Teemaväri pukeutumiselle olisi totta kai Nenäpäivän teeman mukaan punainen. Täydellinen Nenäpäivän asu on hauska, se herättää huomiota ja se on tietenkin punainen. No siinä. Nyt löytyi voittaja. Tadaa! Täydellinen Nenäpäivän asu löytyi. Mahtavaa Nenäpäivää kaikille ja muistakaa katsoa live-lähetys Yle TV 2 ja Areenasta 4.11.